Seinäjön leirintäalueella seisoskellaan täällä vappuaattona Hannu Latvamäenpään kanssa. Latvis, kerro vähän, mitä kaikkea täällä hommataan, mitä täällä tapahtuu. No, kesä on tulossa leirintäalueelle pikkuhiljaa ja kovasti on kaikkia uudistuksia ja ehkä vähän muutoksiakin tulossa. Joten tässä vieressä minigolfrataa uusitaan, parannellaan, laitetaan vähän uusia reunakiviä ja muutenkin ratoja korjaillaan. Ja ennen kuin kesä tässä oikein alkaa, niin saadaan se osa paikasta kuntoon. Ja tässä ympärillä tietysti tuo vanha saunarakennus tuolla näkyvillä ja siihen tulossa nyt sitten elokuun aikana aloitetaan kaivamaan uutta saunarakennusta, joka tulee tuohon minigolfratojen ja vanhan saunarakennuksen väliin, missä näkyy noita pieniä tikkuja, että tulee vähän lähemmäksi tätä aluetta. Sekä on puhuttu myös siitä, että saataisiin pieni kastautumisallas tuohon jokeen, että voisi saunasta päin sitten käydä siellä. Ja sitten tuolla toisessa päässä, minkä tästä nyt ei suoranaisesti näy, niin siellä kirvesmiehiä paikalla ja kovasti on työntouhua. Joo, kaupunkihan on tänne määrärahoja antanut tänne leirintäalueelle ja nyt se realisoituu sitten tässä kesän aikana niin, että siellä on vanhoja mökkejä 6 kappaletta, uusitaan ihan sisustuksella ja myöskin sitten 7 ihan uutta mökkiä tulee tuonne leirintäalueen päähän ja tällä lailla saadaan niin kuin taas sitten tätä meidän tasoa nostettua ja kaikki tuntuu ihan hyvältä tässä vaiheessa, että nyt vain odotellaan, että saadaan nuo uudet mökit kesäkuun puoleen väliin mennessä käyttöön ja sitten vielä jatketaan sitten syksyllä lisää uutta huoltorakennusta, suunnitellaan, piirellään tällä hetkellä ja sen paikka tulee ehkä samaan paikkaan missä vanha tai sitten vähän viereen ja se olisi mahdollisesti valmiina sitten vuoden päästä keväällä tähän aikaan. Eli kovasti kaikkia uutta on tulossa. Eli tämähän näyttää ihan hyvältä vielä, kun vähän rupeaa nurmikot vihertämään. Joo, pääsis tuonne vähän sitten nurmikkoja putsailemaan ja tällaista. Että, mutta ihan hyvältä näyttää ja kiitos siitä kaupungille, että on näin mukavasti lähtenyt meidän kanssa tätä asiaa viemään eteenpäin. Hieno homma. Kiitoksia. Kiitos. Hyvä. Joo.